Siellä joku sahovaa. Naapur sahovaa. No niin. Palattu on tuota kärryn vein hakemassa äsken pois vein kärryn. Niin ei voi. Kun tervehdys vuo. Jatketaan tätä harjoitusta nyt. Nyt on kone käyty ja takki piti viskata pois ja ovet tuntuu, että niin kuuma ruvasi tulemaan. Että niin ruvasi tulemaan. Tämmöisen koneen kävi hakemassa tätä, kun mä ei ole voitettu tätä konetta. Ei ole voitettu kulma. En tiedä. Pitää kahtua nipat. Laita terän väliys. Kahdesta, mitä se on? Tällä puolella kahteen minuutin. Ei ole paljon. Aloitetaan tieltä. Tieltä aloitetaan. Jako on mitä jälkeen. Minä olen kuulemma tässä näin. Tiukossa. Kylläpä tuli kovia. Komuja keli tuli. Täältä saattaa vasemmin tähän ruokaa. Laatittaa. Onhan tässä vähän kyllä. Tuosta myös ruoha vihaa. Tuosta hyvää lenttää vähän. Tulipa hyvää keliä. Jättätyy mitä? Niin. Kehnottu aurinko on myös paistamainen. Tämmöistä tiellä on. Ne on tämmöiset veivit vuo. Aika löysää tullut ketju tuossa. Se pitää olla kivissä. Se on nätveri kuuluu asiaan. Me en tiedä tuosta. Valo kyllä pilaa on vaadusta aika paljon kyllä. Se on heini. Lähdetään tuosta. Onhan tässä aika hyvä, että tästä onkaan tähän ollaan. Tuossa tuossakin oli. Mä katon tänne. Se on aika kuivina tämä. Onko tänne näin kuivilla? Pitäisikö ottaa akkeparkteri käyttöön? Jätettä. Tuo on nyt aika kuivilla. On siellä nyt. On kaksi nippua tuossa. Tässä kahto. Kaksi nippua. Nää mitkä löytyy. Et se enempää löytyy. Thank you.
Joo. Sinä ollut muuta. No pitää kahtun lusia jättöstä vielä. Tarkastuu. Viimeksen kun siellä menit nakkoon nukkumaan. Joo. Joo, me tarkistan nosia, tuolta nosia ajat. Ketjukki on hirmu löysillä tuossa. Miten tosiaan, että tuo ketju tuosta. Kahtu, onko siellä nippoja vilitsi? Verkostahan ne löydyst, kun itse asiassa ohjekirja on. Verkosta yritin kahtua joskus. Sieltä ne löytyy ohjekirjatte. Ei tuolla ollut mitään tuolla. Sisäpuolella. Ei se enää ole. Tuo Aksel voittaa tuolta. Niin. Siinä menit kahtomaan jo. Mitähän me ei saa apulaisin tänne. Saan apulaisin. Joo. Sä terätti. Mitä se siellä? Mitä löysin? Mitä? Onko sillä mitään mielenkiintoista? Onko? Joo. Mä vaan sinne. Se päivällä jo kopissa oli tuossa nukut jo. Ratturin penki oli varastettu. Oli mennyt ihelleen. Ai sinnekin vettä löytyy. Janokos sinulla on? Joo, no jatketaan tuota hommaa. Niin nyt katson tuon sijaiden homman tuossa vielä. Terät sinne pitäis tuossa kanssa sijaitte. Tuolla ois. Onhan tuossa terissä velli. Ei tuota tarve sijaitte vielä. On. On tuossa 2-3 millin välillä. No niin, minäpä jätkelen tässä ja en lähde syömään vielä, en kello on 4 vasta niin. Tämmöstä varustautu. Sinnekö löysit? Kyllä on mielenkiinto tällä. No niin, tämmöstä. Katsotaan tuossa. Miten tää toimii? No niin, ei muuta. Moi moi. Palataan vielä tähän sijättöön nyt. Tuolla on nuo ruuit, niin kuin näkyy tuossa. Tuo on. Alas on katso tuo puoli. Niin, että rupesin sitten kahtamaan, että miten se on alla tähän. Sitten otin tuommoisen seiväskangiokin tuohon taas tuota ja se on taas appuu tästä. Täältä nyt nostin ylöspäin tuolta tätä. Minä nyt en tiedä näkyykö sitä mitään, kun aurinko piloo. Nostin ylöspäin tuota. Tämähän kato on. Tämähän täältä ihan. Tässä jäättää se ketju. Tuo ketju kanssa jäättää. Samalla sijättyy tuo kulettimen ketju samalla systeemillä, yhtä aikaa. Tuossa on tässä, nyt kun joku kiristuu, niin tähän me ollaan ollut tätä. Joo, tuossa on niin kuin näkyy tuonne. Ei mulla nyt apuvoimaa tässä ole. Tuommoinen tähän tuli vielä.
Joo, me pitää tehdä sille, että me vähän kerin tuota nyt ja vaan sille pienelle kirrevelle, että koetetta se kitka jättää sen paikalleen tuohon. Joo, ei muuta, tuosta vaan löysin äsken tuonne.